saapui. And come to me. Oh. Come here. Oh. And I want to take your very good happy ending. Oh. Yes, Oh. come to here. There is your smoke. Yeah. Oh, thank you. I smoke only after happy ending. Okei. Come here. Come here. Jatkamme. Saamme kenties elää. Joo, kyllä tää on Olavi ja Petterin tämmönen YouTube, mutta Tero! Onko nähnyt Olavia? Missä Olavi on? Ossa Milavi. Minä en tiedä, missä Olavi tänään on. Olavi on kenties Julan Black Weekendillä. Onko Olavi jossain Black Weekendillä? Kyllä. Joo, tää on niinku, tän piti olla mainos. One Blade, älä osta kallista One Bladea, osta Temulta Kiinan versio. Tai sitten hän on mahdollisesti edelleen käyttämässä Mankarea. Mankare. Mankare. Joo, ja älä osta kalliita One Bladea, osta Temulta Kiinan versio. Tää maksoi oikeesti 2 markkaa. Ei kun, mitä tää maksoi? 250. Plus Deep One Fort tulee mukaan. On kunnolla. Mutta missä on Olavi? Olavi on kakkaa. Missä on Olavi? Olavi! Olavi! No, ainakin on tämmönen Kiinan versio One Blade. Olen nyt täällä. Katso. Kato, Moro Nyyrikki. Moro, mitä kuuluu? Anna yläkeijo. Kepa tuli siihen. Mikä meininki? Mitä tässä? Kääntö. Aita. Olen Han Petteri. Marianne Petteri. Perjanne Matteri. Anteeksi, olen täällä. Kuka sinä olet? Maka sinä tulee olemaan. Minä olla yksi. Mikä mä olla? Mä en muista enää, mä ollaan niin Tietokonetta. Se on, mä oon tietokoneohjelmoija. Minä olen tietokone Keijo. Tietokone Keijo. Kyllä, minä ja ekonomi. Katso, niin kuin näette. Kop jyrää. Olen Han Petteri. Missä on muuten Olavi? Missä on Olavi? Ossa Milavi. All righty then.